Hyvää vaali-iltaa. Saako Suomi jo tänään uuden presidentin vai mennäänkö toiselle kierrokselle? Ja ketkä kaksi sinne pääsevät? Sitä jännitetään tänään. Ja sen me kerromme teille täältä Ylen vaalistudiosta. Tulosta tarjoilee Janne Huttunen. Selitykset ja taustat antavat vaaliasiantuntijamme Sami Borg ja Riikka Uosukainen. Ja meillä on myös vieraita, joilla on oma kokemus tällaisesta kisasta ja kamppailusta. Ja poliittisia taustoja ja imagoja arvioi myös asiantuntijamme Risto Uimonen. Taustaryhmä penkoo äänestyslukuja ja kurkistamme myös sosiaaliseen mediaan. Moni katsoo tätäkin lähetystä läppäri sylissä ja viestii kaverien kanssa. Ja muutama poiminta illan Annista, keskeisistä hetkistä. Kohta kuulemme entisten presidenttiehdokkaiden mietteitä. Kello 20 saamme liki 1 400 000 ennakkoääntä ja niiden tuloksen. Jossain vaiheessa 8-9 välillä otamme käyttöön tuon Ylen tutun vaaliennusteen, joka pyrkii oikaisemaan tuota laskennan eritahtista etenemistä. Tietenkin kuuntelemme presidenttiehdokkaiden tuntemuksia pitkin matkaa ja kello 10 tienoilla saamme sitten aika lailla lopullisia tuloksia. Mutta illan pääroolissa draaman rakentajina ovat tietenkin ehdokkaat. Kierros vaalivalvojaisiin. 6 vuoden takaisen tapaan kokoomus juhlii täällä Helsingin ydinkeskustassa Hotelli Presidentissä. Varmastikin sillä toivorikkaalla ajatuksella, että hotellin nimi olisi tänä iltana tai viimeistään 2 viikon päästä jonkinlainen enne. Aivan näillä minuuteilla odotellaan tänne kokoomuksen presidenttiehdokasta Sauli Niinistöä. Aivan vielä hän ei ole tänne saapunut, mutta on tietämän mukaan jo matkalla ja varmasti tämä innokkaasti odottava juhlakansa täällä Hotelli Presidentissä Niinistö näkee, mutta me palaamme tänne sitten, kun ehdokas tulee ja siirrymme vihreisiin. Täällä Tavastia on pullollaan todella innostuneita Pekka Haaviston kannattajia. Ja täällä on paljon nuorta väkeä ja todella innostunut tunnelma katossa. Täällä on kuultu jo erittäin hyviä Suomen eturivin taiteilijoita, muusikoita, koska Pekka Haaviston tukijoukoissa on paljon heitä. Pekka Haavisto, onko tulossa vasta jytky? No en usko, että vasta jytkystä voi puhua, mutta suomalaiset haluaa valita nyt presidentti, joka on kansainvälinen osaava presidentti, jolla on kansainvälistä kokemusta, joka myös tietää ja tuntee, miten tässä maassa asiat on. Ja minusta on ollut hyvä tunnelma näiden vaalien alla ja uskon, että äänestyspilkkaus on hyvin suuri. Miksi ei tätä vastajytky-sanaa voi käyttää, jos teillä on takananne paljon tällaista suvaitsevaistoa, niin kuin Soini sanoisi? No, tässä on sellainen jännittävä ilmiö, että monet sellaiset ihmiset, jotka on viime vaaleissa äänestäneet perussuomalaisia, on nyt äänestäneet ehkä toisella tavalla, katsoneet nimenomaan sopivaa presidenttiehdokasta. Ja ehkä monet myöskin siellä äänestäjistä kokevat itse jollain tavalla, että heidän elämänsä on ollut kurjaa ja he ovat uhreja tietyllä tavalla tässä yhteiskunnassa. Että minulla on tullut hyvin jännittäviä keskusteluja niillä alueilla, missä perussuomalaisten tuki on ollut vahvaa. Ja monet ovat sitten tulleet sanomaan, että kun he valitsevat presidenttiä, niin ovat esimerkiksi päätyneet minun kannalleni. Miten arvelisitte, että ilta etenee tästä? Miten käy ennakkoäänissä? No, vaikea sanoa. Tietysti usein tuolla maaseudulla ennakkoäänestäjiä on enemmän. Ja sitten ehkä kaupunkiseuduilla on lähdetty liikkeelle vaalipäivänä, mutta katsotaan. Ja minusta oli erittäin hyvä kuulla, että ulkosuomalaiset ovat olleet nyt aktiivisia. Että sehän on positiivinen merkki. Kiitos. Seuraavaksi mennään keskustan vaalivalvojaisiin. Paavo Väyrysen väki on kokoontunut suunnilleen Finlandia-taloa vastapäätä Scandic Continental Hotelliin. Paavo Väyrynen, te olette kiertänyt ahkerasti Suomea. Mikä oli tunnelma kampanjan loppukirin aikaan? Tunnelma nousi loppuun saakka niin, että olen hyvin toiveikkaalla mielellä. Mistä uskotte saavanne miltä Suomen alueelta eniten ääniä kiertueenne perusteella? Pohjois- ja Itä-Suomesta varmasti suurimman ääniosuuden, mutta ehkä saan puolueen kannatukseen nähden parhaimman tuloksen etelän suurissa kaupungeissa. Vuokko Väyrynen, te olette miehenne mukana kiertänyt Suomea. Miten arvioitte tätä kampanjaa Paavo ja Vuokko mukeineen kaikkineen?
Se on ollut oikein sellainen mukava kokemus. Meillä on ollut oikein hyvä. Millainen maanäiti te olisitte? Voi. En osaa sitä itse arvioida. Paavo Väyrynen, jos äänestäjät suovat ja olette toisella kierroksella, mitä uutta toisitte vielä kampanjaan? No, eiköhän nyt ensin odoteta, että ketkä ovat toisella kierroksella ja sitten kommentoidaan. Kiitoksia. Kiitos. Ja täältä keskustasta mennään katsomaan kokoomusta. Sauli Niinistö, tämä on kai se kuuluisa kysymys ennakkosuosikille tässä kohtaa, että jännittääkö? No, totta kai minä odottelen innolla tulosta. Kävitte itse äänestämässä iltapäivällä 4 aikaa, joudutteko jonottamaan? Ei ollut pienitäkään jonottua. Mistä se kertoo? Ehkä kaikki muut olivat vähän aikaisemmin jälkeellä. Tuolla sosiaalisessa mediassa vaimonne laittoi liikkeelle sellaisen kuvan, jossa koiranne Lennu otti tänään kovin rennosti ja otti päiväunet. Miten itsellenne ehdittekö ottaa nokoset? Mä kyllä yritin, mutta ei se kyllä tänään ihan onnistunut. Sen verran jännitystä ilmassa. Niin kai sitä on sen verran perusjännitystä jossain päin. No mikä nyt on se odotus kaikkien näiden kyselyiden ja kampanjoinnin ja muiden jälkeen? No, odotus on vähän sen tyyppinen, että kun menisi näiden kyselyiden keskiväliin, niin hyvä on. Se nähdään ja ennakkoäänet nähdään kello 20. Kiitoksia ja hyvää illan jatkoa. Kiitos. Joo, ei tässä pitkään tarvitse odottaa. Näin. Ja me jatkamme täältä perussuomalaisiin. Ja perussuomalaiset ovat kokoontuneet vaalivalvojaisiin tänne Ostrobotnian salille aivan tähän eduskuntatalon ja musiikkitalon naapurin. Ja tämä on se sama sali, jossa viime keväänä koettiin tuo perussuomalaisten eduskuntavaalijytky. Timo Soini, nyt gallupit eivät lupaa teille jytkyn toisintoa. Mikä hytinä teillä on illan vaalituloksesta? No ei ne gallupit viimeksikään luvannut. Viimeisellä viikolla 3 galluppia kaikki näytti laskua ja katsotaan nyt miten käy, että tunnelma on ollut hyvä, ole levollinen. No tuossa vihreiden Pekka Haavisto sanoi, että perussuomalaiset ovat siirtyneet hänen taakseen. Miltä se teistä kuulostaa? Katsotaan nyt vaalit, että kenen takana tässä kukin on. Että tärkeintä on se, että Suomea ja suomalaisia ei jaeta, että jytkyä ei kukaan voi viedä pois. Se on kerran tapahtunut, se toimii. 39 kansanedustajaa on eduskunnassa. Kyllä sillä ottajia on, mutta onko osaamista? No te olette aikamoinen konkari jo politiikassa ja varsinkin tuo jytky vielä takana. Jännittääkö teitä tämä hetki? Kyllä se sopivalla tavalla jännittää, mutta ei pelota. Ei pelota. Mikä on veikkauksenne omasta sijastanne? Katsotaan, kansa on puhunut ja sitten katsotaan mikä on. En usko, että tuun suuresti yllättyyn. Olen tässä kavereille kertonut lukemat, että mitä ajattelen, niin sitten he tietää, että pitikö paikkansa. No se nähdään tuossa heti 8 jälkeen alkaa valjata. Siirrytään täältä tuonne demareiden vaalivalvojaisiin Työväentalolle. Niin, sosiaalidemokraatit ottavat vaalitulosta vastaan totuttuun tapaan Paasitornissa Helsingin Hakaniemessä. Täällä on totuttu viime vuosina ja vuosikymmeninä juhlimaan aina kun presidentinvaaleja on maassa pidetty, mutta tällä kertaa ennusmerkit ovat aivan toisenlaiset. Osa demareista saattaa odottaa iltaa hieman pelon ja kauhun sekaisin tuntein, mutta vielä kun vaalihuoneet ovat auki ja äänet laskematta, niin täälläkin toivo elää, että jos tässä sittenkin Lipposelle käy hyvin. Ehdokasta Paavo Lipposta ei täällä vielä paikalla ole. Hän ottaa ennakkoäänet vastaan tuossa kulman takana puoluetoimistossa, mutta on luvannut ilmaantua tänne heti pian ennakkoäänten julkitulon jälkeen. Mutta edessä jännittävä ilta ja kämmenpohjat hikoaa varmasti itse kullakin. Jatketaan kierrosta eteenpäin. Täällä RKP:n vaalivalvojaisissa Helsingin hotelli Scandic Simonkeltassa tunnelma on odottavainen ja vähän ehkä pettymystäkin on ilmassa. Gallup-luvut ovat näyttäneet Eva Biaudetlle vain 2% kannatusta, joten ihan voitonjuhliin täällä ei valmistauduta. Eva Biaudet, millä mielin lähdette tähän iltaan? Kiitoksia, erittäin hyvällä mielin. On ollut hieno kampanja ja mulla on ollut valtavasti fantastisia ihmisiä, jotka ovat tukeneet täällä, mutta myös koko Suomessa. Että olen hyvällä mielin, mutta aika jännittyneenä, sydän vähän kurkussa. Oletteko olleet pettyneitä näihin Gallup-lukuihin? No tietysti Gallup-lukuihin on kaikki syy olla pettyneitä, mutta toisaalta me tiedämme, että Gallupeissa ei ollut edes 1 miljoonaa ihmistä oli vielä puuttui sieltä, joten luotin siihen, että tulokset tulee olemaan erilaisia kuin mitä silloin näytti.
Kiitos Eva Biaudet ja nyt tulosstudioon. Ja yksi vaali-illan keskuspaikka on jälleen Musiikkitalo. Kaikki ehdokkaat kokoontuvat sinne tai saapuvat koko median tentattavaksi kello 20 jälkeen. Niin, tervetuloa jälleen tänne Helsingin Musiikkitaloon. Vajaa vuosi sittenhän täällä oltiin eduskuntavaaleissa, mutta talo oli silloin keskeneräinen. Nyt on valmista. Talo on valmis ja itse asiassa niin kovassa käytössä, että täällä oli vielä eilisiltanakin konsertti. Joten kiirettä on pitänyt ja tänään taloa on laitettu valmiiksi presidentinvaaleja varten. Ja ehdokkaat saapuvat kaikki tänne Musiikkitaloon vajaan tunnin kuluessa. Ja tunnelma tiivistyy, luvassa yhteishaastatteluja, ennakkoäänten kommentteja, mutta myös tuon Yleisradion kuuluisan ennusteen vastaanottaminen täällä kaikkien ehdokkaiden kesken. Ja minun lisäkseni täältä tunnelmia välittävät politiikan toimittajat Jouni Turunen ja Kari Klem sekä Jyri Rantala, jolla onkin siellä jo ensimmäinen haastateltava valmiina. Niin, tämän pöydän ääreen myöhemmin tänä iltana kokoontuvat sitten kaikki presidenttiehdokkaat. He tapaavat tässä tänä iltana ensimmäistä kertaa toisensa ja pääsevät vaihtamaan ensikuulumiset, mutta jo tässä vaiheessa tänne on rientänyt Ylen uutis- ja ajankohtaistoiminnan vastaava päätoimittaja Atte Jääskeläinen. Presidentinvaalit joka 6. vuosi, se on suurta kansanvallan juhlaa ja ilmeisesti Yleisradiokin on valmistautunut panemaan parastaan tänä iltana. Tänään meillä on oikeastaan koko se televisiotuotanto, radiotuotanto, kyky, jota meillä on, niin on liikkeellä. Niin kuin nähtiin, niin kierretään kaikki valvojaiset, siellä olemme paikalla täällä Musiikkitalossa ja Pasilassa tehdään tulosstudiossa töitä, eli kaikki pelissä. Miten dramaattista iltaa täksi illaksi odotamme? No oikeastaan mun on vaikea kuvitella yhtään sellaista vaalitulosta, joka ei olisi jossain mielessä dramaattinen. Täällä on tänään voittajia, täällä on häviäjiä, täällä on yllätyksiä. Sekin on yllätys, jos ei tule yllätystä. Veikkaatko itse sitä yllätystä, ettei tule yllätystä vai oikea yllätys? No, olen tänään pohtinut, että näiden niin kuin kahden Niinistön päähaastajan, Gallupien perusteella päähaastajan välinen kisa on niin tiukka, että kumpaan yllätykseen uskon enkä vielä itsekään tiedä. Eli jännitän tänään yhtä paljon kuin kaikki muutkin. Kiitos ja me palaamme tänne Musiikkitaloon sitten siinä vaiheessa, kun ehdokkaat tuon Helsingin lumihangen halki tänne tarpovat. Nyt jatkamme kierrosta. Me seuraamme tätä tuloslaskentaa reaaliaikaisena myös Yle.fi/vaalit-sivulla ja sen lisäksi Yle on läsnä koko illan sosiaalisessa mediassa niin Facebookissa kuin Twitterissäkin. Facebookissa vanhaan tuttuun tapaan Yle Uutisten sivulla pyydämme teiltä kommentteja ja kysymyksiäkin, miten nämä vaalit ovat menneet, minkälainen on vaalitulos ja osan noista kysymyksistä otamme tämän illan aikana myös tähän lähetykseen. Myös Twitterissä hashtagillä vaalit 2012 seuraamme keskustelua ja myös sieltä poimimme mielenkiintoisia kommentteja ja kysymyksiä tähän lähetykseen. Jos nuo tweetit haluaa osaksi tätä lähetystä, ei muuta kuin Teksti-TV:n sivulle 398 ja sen jälkeen nuo tweetit muuttuvat osaksi tätä lähetystä vähän niin kuin tekstitys ruudun alareunassa. Ja nyt äänestysaika on jäljellä enää noin 10 minuuttia. Katsotaan Twitteristä ja Facebookista vähän näitä viime hetken tunnelmia. Carl Bildt, Ruotsin ulkoministeri, seuraa Suomen vaaleja ja myös Kroatian EU-äänestystä. Niina Alivirta kertoi, että Järvenpään koululla oli jonkinmoinen jono jo aamupäivällä. Sanna-Reetta, nimimerkki, sanoo odottavansa muutosta. On mielenkiintoista nähdä, miten ihmiset äänestävät tänään. Nimimerkki Heini Kirsi-Maria. Lompolossa hiihdonopettajakin jännittää tulosta. Ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua. Ja Heidi Helander. 8 ennakkoäänten julkistus ja sitten vasta koirat iltalenkille. Jännä ilta tulossa. Jännä ilta tulossa niin sosiaalisessa mediassa kuin kaikissa vaalivalvojaissakin. Ja nyt me kuulemme, mitä presidenttiehdokas Arhinmäellä on sanottavaa. Paavo, Arhinmäen vaalivalvojat ovat vasta alkamassa täällä Helsingin keskustassa, musiikkiklubi Le Bonkissa. Paavo Arhinmäki, mitkä ovat tunnelmat juuri nyt? No, oikein hyvät, että yleensä vaalipäivä on siitä kiva, että silloin työ tehty ja saa levätä ja sitten voi vaan odottaa tuloksia. No, uskallatteko jo veikata ihan sitä tulosta? No eiköhän nämä nyt niin epäselvät vaalit ole, että parempi katsoa, mikä se tulos on, mutta mä oon tyytyväinen siihen, että me tehtiin ihan mielettömän hyvä kampanja, ihan valtavasti. Ihmisiä on ollut tekemässä vaalit ihan joka puolella Suomea, että vaalit on voitettu tuloksista huolimatta tai riippumatta.
Niin, loppuiko aika kesken? Lähdette viimeisenä tähän vaalikampanjaan mukaan? No, ei se niin kuin, olisi tarvittu tietysti vähän niin kuin viime vaaleissakin kysyttiin, että kun me lähti se loppuvaiheessa se nousu, että loppuko aika kesken, mutta sehän ratkaisee sen, että viimeisen 2 viikon aikana on niin paljon niitä televisiokeskusteluja, että olisi pidempi aika ollut, niin samalla tavalla olisi 2 viimeisen viikon aikana ollut kuitenkin ne keskustelut. No kaiken kaikkiaan, minkälainen maku tästä jäi, minkälainen kampanja tämä oli niin kuin teidän kannaltanne ajatellen? No olihan tämä aika tiukka rutistus, 3 viikossa yli 40 paikkakuntaa ja 6-70 tilaisuutta. Reilu 10 minuuttia ensimmäiseen H-hetkeen, mutta nyt piipahdus kristillisdemokraattien Sari Essayahin vaalivalvojaisiin. Tänne kristillisdemokraattien toimistolle on jo kerääntynyt puolueen väkeä ja kannattajia. Kahvipöytä on katettu ja kynttilät sytytetty. Sari Essayah, mitkä tunnelmat ovat tuolta vaalikentiltä nyt? Mitä odotatte ennakkoääniltä? No kyllä tässä on todella hyvä kampanja takana ja täytyy sanoa, että on paljon tullut rohkaisua, kannustusta ja tässä on tällainen innostunut ja odottava ilmapiiri niin kuin näkyy. Rohkaisua ja kannustusta tullut, mutta minkälaiset luvut olisivat sellaiset, johon kristillisdemokraatit voisivat olla tyytyväisiä? Minun mielestä me tällä hetkellä voidaan olla jo tyytyväisiä tähän kampanjaan. Vaikea todella lähteä veikkaamaan sitten, että mitkä on ne lopulliset prosentit ja lopulliset äänimäärät, koska niin paljon oli niitä äänestäjiä, jotka eivät vielä ennen vaalipäivää tietäneet tai ainakaan halunneet kertoa kantaansa, joten tässä voi olla kyllä todellakin niin kuin yllätyksiä näissä vaalituloksissa. Uskotteko jotenkin, että kristillisdemokraatit olisivat sitten todella pystyneet vaikka viimeisenä tänä varsinaisena vaalipäivänä todella mobilisoimaan joukkonsa? Kyllä ainakin ihan positiivisia kaikuja tuolta maakunnasta tulee, mutta se on vaikea sanoa, että todella kaikki se rohkaisu ja kannustus ja se, että on kampanjaa kehuttu ja siitä on tykätty, niin muuttuuko se sitten ihan niihin konkreettisiin äänimääriin? Sitä jäädään odottamaan. Te olette urheilija ja entinen huippu-urheilija. Miten rankka tällainen vaalikiertue on? Yhden lajin kestävyyslaji, kyllä se sitä varmasti on ja tässäkin täytyy sanoa, että tämä loppurutistus on ollut kyllä aika kova. Sari Essayah, kiitos. Kiitoksia. Näin Sari Essayah sanoi, että tuolla voi muhia yllätys. Mitäs mieltä Sami Borg sinä olet? Kyllä näin varmasti on, että kyllä näiden vaalien tulos on äärimmäisen hankalasti ennustettava. Kun me nyt saamme tuon ennakkoäänen jakauman tuossa piakkoin, niin muistuttaisin siitä, että yleensä keskustan eduskuntavaalikannatus ja toisaalta keskustan presidenttiehdokkaiden kannatus tämän tyyppisissä presidentinvaaleissa on yleensä laskenut sinne lopputulokseen 1–4 prosenttiyksikköä. Vastaavasti vihreiden ehdokkaiden noussut ehkä 1–2 prosenttiyksikköä ja nyt Haaviston kannatus on itse asiassa vielä suurempi kysymysmerkki. Se voi nousta vielä enemmänkin. Vielä lyhyesti arvio. Tiedämmekö ennakkoäänien perusteella, että onko tämä ilta finaali vai tuleeko toinen kierros? Erittäin todennäköisesti tulee toinen kierros. Ja sitten meillä on täällä kolmikko, joka on kokenut tämän ennenkin. Eli jopa 2 vaaleissa, 1 vaaleissa. Tervetuloa. Kiitos. Mites kun te kuuntelitte tuota ehdokkaiden kierrosta, niin ihan semmoiset ensivaikutelmat, Elisabeth Rehn? Pikkusen he ovat kyllä jännittyneitä ja ei ole mikään ihme. Tässä on aikamoinen tilanne edessä ja pitkä rupeama takana. Kyllähän se on semmoinen adrenaliini homma koko tämä hetki nyt heillä. Claes Andersson, paitsi että olet ollut itse tuolla ehdokkaana, niin olet psykiatri. Mitä tuolla ehdokkaiden päissä nyt liikkuu tällä hetkellä? En mä nyt ihan varmuudella tiedä, mutta mäkin huomasin, että kaikki oli, varsinkin Niinistö, hirveän jännittynyt. Ja sitten kaikilla valtavan hieno kyky niin kuin ylläpitää sitä toivoa ihan viimeiseen sekuntiin saakka, vaikka nyt ehkä tietäisi, että ei ole kovin suuria mahdollisuuksia. Toivo on aina. Toivo on aina ja se oli hienosti ylläpidetty ihan loppuun saakka. Heidi Hautala, yksi asia, joka tässä näiden mielipidemittausten takia on nyt esillä, on se, että tässä on monenlaisia asetelmia, mutta Pekka Haavistoa on niin kuin kuvattu, verrattu Elisabeth Rehniin, että tämmöinen niin kuin ilmiö tässä lopussa. Mehän nyt kohta nähdään, toteutuuko se, mutta onko tällaista, näetkö tämmöistä samanlaista
tunnetta siellä kentällä? Tässä on ehkä sellainen muutos tapahtunut vuodesta 1994, 2000, 2006, että nyt itse asiassa ihmiset on hyvin vapautuneita katsomaan henkilöitä. Puolueilla, etujärjestöillä, ehkä rahallakaan ei ole nyt sellaista vaikutusta. Ja sosiaalinen media, joka on tuonut arabikevään ja vapauttanut Venäjän keskustelun, näkyy myös siinä, että suomalaisetkin on vapautuneempia. Ja tämä varmaan näkyy sitten siinä, että henkilö, jolla on tietynlaiset meritit jo ennen presidenttyyttä, eikä niiden jälkeen, kun esimerkiksi Ahtisaarella, niin saattaa nyt sitten herättää niin kuin nyt ne toiveet ja ajatukset siitä, että tuossa voisi olla juuri hyvä presidentti. Katsotaan, miten käy, mutta hyvin jännittävää. No, tämä henkilövaalin merkitys on näkynyt myös tässä vasemmiston siis näissä mittauksissa, ennakkokannatuksissa. Claes Andersson, se on näyttänyt etukäteen todella huonolta. Mistä se kertoo? No se kertoo tietysti siitä, että tämä vaalitapa merkitsee sitä, että ihmiset katsoo, kuka on niin kuin semmoisessa asemassa, että voi päästä toiselle kierrokselle. Mä kovasti olen ihmetellyt kyllä Paavo Lipposen alhaisia kannatuslukuja. Luulisin, että siellä olisi nyt noin 1 miljoonaa ihmistä SAK:ssa, jotka niin jotenkin sympatiseerasivat Lipposta, mutta en tiedä mitä ne tekee. Ehkä ne tulee sitten tänään. Niin, me näemme sen tänään myöhemmin. Miten Elisabeth Rehn, te olitte aikoinaan yllättäjä ja nyt kun katsotte tätä vaalia, muhiko teidän mielestänne nyt tällä kertaa mitään yllätystä? Kyllä mä uskon, että tämä viisas Sami Borg on oikeassa tässä, että yllätyksiä voi kyllä tulla. Ja kun puhuttiin tästä jonkinmoisesta Rehn-ilmiöstä, niin hyvin paljonhan meillä on samankaltaiset taustat ihan vaalityössä Pekalla ja minulla, että on kansanliike, joka oli takana. Mulla oli se ensimmäinen nainen. Että se ei ollut niinku puoluepoliittinen, vaan se oli kansanliike ja Pekalla on ollut samantapainen. Mutta kyllä minä vielä uskon, että Eeva, joka on aivan erinomainen henkilö, että hän tulee saamaan enemmän kuin nämä gallupit osoittavat. Tässä myös tästä ykköskierrosta on kuvattu, että jos tästä tulee, emme tiedä finaali vai ykköskierros, mutta on kuvattu, että ihmiset saattavat nyt äänestää enemmän vastaan kuin puolesta. Minkälainen tuntuma teillä on, Claes Andersson? Kyllä tässä on hyvin paljon tämmöistä taktista äänestämistä. Se on tämän vaalitavan mun mielestä heikkous, että ihmiset eivät äänestä sitä, jolla on 2% kannatusta. Jos tietävät, että esimerkiksi ajattelet, että jos vastakkain on sitten Niinistö ja Väyrynen, mitä sitten vasemmistoihmiset äänestää näistä, että tämmöiset ajatukset on hyvin monella. Mutta toisaalta mun mielestä se, mikä nyt on ollut hirveän kiinnostavaa, on, että aluskanssahan tässä yritettiin saada sellaista asetelmaa, että on nyt ehkä noin 4 suurta puoluetta ja heitä lähellä olevat ehdokkaat. Mutta sitten kun ihmiset alkoikin kiinnostua myös niistä 4 muusta, sehän on tavattoman laadukas koko tämä joukko, niin sitten myös media otti enemmän mukaan kaikkia. Mä oon kokenut, että nyt tässä ihan viimeisenä viikkoina niin on ollut hyvin jännittävää nähdä, kun kaikki 8 panevat parastaan peliin ja osoittavat, kuka heistä olisi paras presidentti. Ja myös tämä vaikuttaa ihmisiin, että he vapautuvat myös ajattelemaan. Kyllä se kesti ennen kuin ymmärrettiin, että kaikki ehdokkaat ovat samanarvoisia ja tulevat samoista lähtökohdista, koska he lähtevät sitten presidenttinä myöskin ei-puoluepoliitikkoina tehtäväänsä. No, tämä onkin mielenkiintoista, kun meillä on perinteenä se, että meillä on porvari ja sosialisti ollut siellä vastakkain sitten lopulta. Ja tämä ideologioiden jotenkin hämärtyminen on myös tässä vaalissa ollut ainakin esillä. Mehän emme tiedä vielä tulosta, mutta onko tällainen muutos tapahtumassa noin Suomessa yleisemminkin? Claes Andersson. Kyllähän tämä vanha jako oikeastaan ja vasemmiston se ei enää päde, varsinkaan näissä vaaleissa. Siinä on niin paljon muuta tekijää ja kyllä nämä on hyvin paljon henkilövaali kuitenkin, että ihmiset katsoo, että minkälainen ihminen toi sitten on, mitä mä haluan kannattaa. On se kuitenkin tietysti hälyttävää, että jos vasemmiston yhteinen kannatus, jos ajattelee, että vasemmisto on Lipponen ja Arhimäki, että se on noin 10%, niin se ei kyllä vastaa tietysti todellista tilaa maassa. Mutta katsotaan nyt tulokset ensin. No mutta mistä se kertoo? Claes Andersson. No se kertoo esimerkiksi sosiaalidemokratia on kriisissä tällä hetkellä, että siellä ei saatu mobilisoitua niin kuin ehdokkaan taakse ihmisiä. En tiedä, syytä en tiedä, koska ei ole sellaista tietoa mulle annettu, mutta onhan tämä, ja tämä ei ole pelkästään Suomessa tämä vasemmiston kriisi, se on kyllä hyvin monessa muussa länsimaassa. Niin.
Niin, olkaa hyvä. Ja kyllähän tässä varmaankin on myöskin se, että sitten eduskuntavaalien niin Suomen poliittinen työ on ollut aika sotkuista. Ja se on kyllä varmasti vaikuttanut ihmisiin, että tämä puoluepolitiikka ja kaiken kaikkiaan puolueiden tekemiset eivät ole olleet kovin pop. Ja nyt todellakin katsotaan sitä, että haetaan ihmisiä, jotka ei välttämättä ole kiinni siinä puolueessa, jota normaalisti on äänestänyt. Kyllä tässä varmasti on aika paljon kytköstä eduskuntavaaleihinkin siinä ja ihan poliittiseen toimintaan. No, mutta eikö tietysti presidentinvaali on henkilövaali, siis noin muutenkin, mutta jos nyt niin kuin sanoit, haetaan ihmistä, jotka eivät ole kiinni siellä puolueessa, eikö se ole demokratian kannalta huolestuttavaa? Mä luulen, että se on hyvä asia, koska nyt ehkä sitten sitä kautta tulee myös ne uudet kysymykset, joihin yhteiskuntien ja koko maailman yhteisön pitää vastata. Ja luulen, että tässä ehkä nyt sitten tämä Haavisto-ilmiö on aika hyvin onnistunut niin kuin nostamaan esiin ne kysymykset, joihin politiikalla pitää vastata. Ja mä luulen, että vasemmiston ongelma on se, että siellä ehkä ei ole sitten kuitenkaan pystytty nostamaan esiin semmoisia ihmisiä. Sinne ei ole hakeutunut ihmisiä, jotka uskottavasti niin kuin tois vasemmiston 2010-luvulle. Onko tämä myös sukupolvivaali? Tässä vaalien yhteydessä on puhuttu menneisyyden miehistä ja niin edespäin, kun puhuttu ehdokkaista, jotka ovat kokeneita, mutta joka tapauksessa tämmöinen asetelma on myös ollut esillä. Mitä sanotte? No, aika paljon on syötetty semmoista käsitystä, että jotkut on niin kuin liian vanhoja ja jotkut menneisyyden ihmisiä. Mä oon itse kyllä aivan jyrkästi eri mieltä. Että esimerkiksi Lipponen ei ole vanha poliitikko, vaan täynnä tarmoa ja voimaa. Hänet on kuitenkin saatu niin kuin vaikuttamaan tämmöiseksi menneisyyden poliitikoksi, mitä hän mun mielestä ei lainkaan ole. Kyllähän on ilman muuta koko kaartista se, joka on eniten valtiomies. Kyllä. Jos katsotaan ihan näin objektiivisesti. Ja mitä me vanhukset sanomaan, että joku on vanha, mutta joka tapauksessa niin minusta tämä niin kutsuttu ikärasismi on vähän ikävällä tavalla kyllä tullut näihin vaaleihin. Onko Heidi Hautala samaa mieltä, että ikärasismia? No vähän semmoista ikävää keskustelua minustakin on ollut. Että mä mietin sitä, että kyllähän Tarja Halonenkin nyt lopettaessaan 12 vuoden presidenttiuran, hän on 68-vuotias ja musta on ihan selvä asia, että hänelle on tarjolla kiinnostavia kansainvälisiä tehtäviä esimerkiksi YK:n piirissä, eikä hän ole lainkaan vanha niihin tehtäviin. Että miksi sitten joku, joka on siinä iässä, olisi vanha Suomen presidentiksi? Tämä minusta kanssa ei ole ollut kaikkein hauskimpia piirteitä tässä keskustelussa. Hyvä, kiitoksia teille. Me alamme lähestyä vähitellen tuota jännittävää hetkeä, jolloin me saamme nämä ennakkoäänien tulokset. Matti. Niin, kurkin tuon studion kelloa. Meillä on melko tarkalleen tasan minuutti siihen hetkeen, kun saamme ennakkoäänen tuloksen. Eli nyt ei kannata lähteä jääkaapille eikä vaalivalvojaisissa juomaa hakemaan, vaan odotetaan 45 sekuntia ja saamme ennakkoäänituloksen. Tiedot kertovat, että noista 1 380 000 ennakkoäänestä liki kaikki on laskettu. 40 000 ääntä puuttuu. Ne puuttuvat Oulusta ja Keski-Suomesta, mutta tuon ennakkoäänten tuloksen luotettavuuden kannalta sillä ei ole suurta merkitystä. Eli iso potti ennakkoääniä on tulossa 15 sekunnin kuluttua. Nyt kämmen pohjat kuiviksi. Eli ennakkoäänet tulevat kohta. Ja tässä ne ovat. Toiselle kierrokselle mennään ja kärjessä on kokoomuksen Sauli Niinistö 40,1%. Ja toisena keskustan Paavo Väyrynen 17,6%. Ja ennakkoäänissä kolmantena Pekka Haavisto 14,8%, siis vihreitten ehdokas. Ja ennakkoäänissä neljäntenä Timo Soini, perussuomalaisten ehdokas, 9,5% kannatuksella.
Sosiaalidemokraattien Paavo Lipponen on ennakkoäänistä saanut 7,3%. Ja Vasemmistoliiton Paavo Arhinmäki saa 5,7% kannatuksen ja kristillisdemokraattien Sari Essayah 2,6% ja RKP:n Eva Biaudet 2,5%. Näin siis ennakkoäänissä. Ei tapahtunut ainutkertaisuutta Suomen historiassa ja en tiedä, jos joku sitä odotti, niin paljon kyllä odottikin. Mutta jos ajatellaan, että tuossa seuraavana on sitten 17,6 Väyrysellä. Siinä on siis lähes 23 prosenttiyksikköä välissä. Joo. Niin minkälaisia tunnelmia, minkälaisia fiiliksiä, minkälaisia ajatuksia? Nämä on kyllä aika mielenkiintoisia lukuja. Mä en tiedä, mitä nuo viisaammat tuolla televisiossa jo on aikaisemmin sanoneet, mutta tuossa tulee Väyrysen ja Haaviston kohdalla kyllä kova mittaus, koska yleensä kai lienee niin, että keskustalaiset käyvät vähän tiheämmin ennakkoäänestämässä ja sitten taas vihreät vähän vähemmin, niin siinä voi tulla kyllä mielenkiintoinen laskentatilanne. Mä kyllä uskon, että mä oon ikään kuin safe. Paavo Väyrynen, miten arvioitte ennakkoäänten tuloksia? Ero Pekka Haaviston on sen verran pieni, että vaalipäivän äänet ratkaisevat, niin että tämä jännittäminen jatkuu. No se on nyt noin 3 prosenttiyksikköä se ero. Onko se riittävä teidän eduksenne, jos ajatellaan, että yli puolet äänistä annetaan vaalipäivänä? Ei se ole riittävä ero, että voisi tämän perusteella vielä sanoa, kuka on kakkonen, että jännittäminen jatkuu. Du har en ledning på 2,8% före Haavisto. Räcker det till? Det vet man inte ännu. Är du optimistisk nu det här skedet? No, lite optimistisk, men man måste vara realist också. Det är Pekka Haavisto sai täällä korvia huumaavat aplodit ja ne jatkuvat täällä yhä vaan. Tuolla taustalla lavalla todettiin, että tilanne näyttää todella hyvältä. Vihreät ovat aina olleet hyvinkin laiskoja äänestämään ennakkoon, joten lopullisesta tuloksesta ei vielä osaa sanoa mitään täällä kukaan. Haavisto itse on täältä jo lähtenyt kohti musiikkitaloa, joten hän ei ole kommentoimassa näitä ennakkoääniä. No siis se, mitä mä oon tällä hetkellä 4. olette. No se on selvä peli, että toiselle kierrokselle ei ole asiaa. Miltä näyttää, siellä on Väyrynen nyt kakkosena, miltä se tuntuu tämän päivän äänet ratkaisevat? Tämän päivän äänet ratkaisevat. Tiukoilla Väyrynen tulee ole. Miten kommentoitte tuota omaa 4. sijanne? No se oli tässä niin kuin aika todennäköinen tulema ja siinä on se 10%. Ei hyvä, mutta tyydyttävä. Nyt tuossa Ylen Gallupissa tilanne näytti siltä, että teidän ääniänne oli menossa Väyryselle. Nyt sanotte, että Väyrysen kakkostila ei ole ollenkaan varma. Tarkoittaako tämä sitä, että siellä toisella kierroksella nähdään nyt sitten Niinistö ja Haavisto? Se on täysin mahdollista. Tuo ero on niin pieni ja tässä lopussa oli aika kova loppaus Haaviston puolelta ja myönteinen julkisuus. Tuo ero on niin pieni, että sitä on vaikeaa sanoa ja tietysti, että jos toi mun lukema tosta nousee, niin silloin Haaviston mahdollisuudet paranee ja jos se siitä laskee, niin Väyrysen mahdollisuudet paranee. Kyllä se kiikkulauta siinä on. Teidän kannatuksenne on nyt 10% alhaisempi kuin viime eduskuntavaaleissa perussuomalaisten. Onko tämä teille pettymys tämä tulos? Ei, tämä oli presidentinvaali. Perussuomalaisten kannatus on 19%. Mä olin viimeksi presidenttiehdokkaana, niin kannatus oli 3,4%. Kiitos Timo. Paasi Torni, miltä nyt tuntuu? No, huomaatte, että kunto on aika hyvä, kun en hengästynyt portaansa tän enempää. Niin, hyvät kuulijat, ystävät, paremminkin olisi voinut mennä, mutta ainakin paremmin kuin gallupit. Näyttää siltä, että toinen kierros on aika kaukana. Näin on todettava näiden tulosten perusteella, mutta katsotaan nyt sitten tuo lopullinen tulos. Haluan jo nyt kiittää ennen kaikkea ensiksi teitä kaikkia tässä salissa
siitä, että me olemme tehneet hienon kampanjan. Alusta lähtien mentiin ikään kuin takamatkalta ja ehkä vähän vastavirtaan, mutta tämä kampanja on tähdännyt tulevaisuuteen. Siitähän on kysymys. Václav Havel sanoi, että jokin teko, jossa on kysymys arvoista, puolustetaan perusarvoja, solidaarisuutta, ihmisten välistä yhteenkuuluvaisuutta, vähemmistöjen oikeuksia, ihmisoikeuksia ylipäätään, voi vaikuttaa hyvin pitkälle tähtäykselle. Voivat ne tulokset tulla. Ja minä olen aivan varma, että ne tulevat. Eva Biaudet, 2,5%. Miten kommentoitte? 0,5% enemmän kuin gallupeissa. Ja ylöspäin menee. Kovalla vauhdilla varmasti. Toivotaan parasta, tosi jännittävää. Tuskin kuitenkaan pääsette toiselle kierrokselle. Kenelle nyt pidätte peukkuja? No mielestäni itse asiassa on mahdoton sanoa, kuka pääsee toiselle kierrokselle. Tietenkin jos ne miljoonat, se miljoona henkilö, joka ei ole ollut vielä äänestänyt tässä, niin jos he äänestää samalla tavoin, niin sitten ei. Mutta kaikki syy on ajatella, että he tulee äänestämään ehkä toisin. Joten jännään kyllä vielä ainakin tunnin ennen kuin uskallan sanoa mitään. Olen ylpeä siitä, että on ollut hieno kampanja ja olen ollut moottorina vastajytkyssä ja tuonut esille sitä, että Suomi täytyy olla vahva kansainvälinen yhteistyön tekijä ja että se vahvistaa Suomea, jos me olemme vahvoina maailmalla. Ja siinä mielessä olen tyytyväinen kampanjaani. Kiitos Eva Biaudet. Kiitoksia. Ja katsotaan ja keskustellaan nyt vähän lisää tästä ennakkoäänituloksesta. Tulos elää hieman koko ajan, koska nyt nuo loputkin ennakkoäänet sinne kertyvät. Vaalipäivän ääniä ei vielä ole tuloksessa mukana. Eli Sauli Niinistö, kokoomuksen ehdokas, on ennakkoäänissä selkeä ykkönen, 39,9% kannatusta. Mutta toiselle kierrokselle siis mennään. Ja tällä hetkellä ennakkoäänten perusteella kakkosena keskustan Paavo Väyrynen 17,8%. Mutta kolmantena vihreitten Pekka Haavisto 14,7% kannatusta. Perussuomalaisten Timo Soini 9,5% ja SDP:n Paavo Lipponen 7,3%. Heillä ei ehkä ole enää mahdollisuutta toiselle kierrokselle. Ja Vasemmistoliiton Paavo Arhinmäki 5,7%. Kristillisdemokraattien Sari Essayah 2,6% ja Eva Biaudet RKP 2,5%. No niin, ja nyt on sitten varmaan hyvä hetki vähän katsoa, että mitä nämä ennakkoäänet pitävät sisällään. Tuossahan monen kertaan nyt on sanottu, että yksi asia on selvää, ja se on se, että kakkoskierros tulee. Niin sanoi myös Niinistö tuossa heti omassa kommentissaan, mutta sitten mitä siellä niin kuin perässä sitten sen jälkeen on? Hän on ykkösenä selvästi, mutta sitten sen jälkeen Väyrynen Haavisto ensiksi. Hyvin tiukka asetelma, Sami. Näin todellakin on, ja kuten tässä ehdokkaatkin itse sanoivat, niin kyllä tässä tämä kakkostila tällä hetkellä on täysin auki. Mun on pakko sanoa tässä yhteydessä se, että pitää muistaa, että nämä viimeisimmät kannatusmittaukset, kaikki joita julkaistiin tällä kuluvalla viikolla, ne kerättiin ennakkoäänestyksen aikana, osin jopa sitä ennen. Ja nyt vielä, Riikka, kestät kyllä tämän, jos mä otan sieltä en osaa sanoa vastaukset pois. Niin itse asiassa me ollaan erittäin lähellä Ylen viimeisessä mittauksessa tätä ennakkoäänijakaumaa. Nimittäin mä käytän ihan lyhyesti läpi. Niinistö 42%, täällä oli siis Ylen viimeinen
kysely ilman en osaa sanoa jakaumia. Niinistö 42, Haavisto 18, Väyrynen 14, se oli väärinpäin. Mutta muutoin Soini 8, Lipponen 7, Arhimäki 5 ja Biaudet ja Essayah 3 ja 3. Eli melkein kaikki ehdokkaat oikeastaan hyvin lähellä. Väyrynen ja Haavisto oli väärinpäin siellä. Sami, jos me palataan tähän ennakkoäänien tulokseen, niin Timo Soini sanoi tuossa äsken, että peli on selvä. Minulla ei ole asiaa toiselle kierrokselle. Se on ihan juuri niin kuin hän sanoi. Ja hän sanoi myös erittäin osuvasti sen, että nyt ei ole tietoa siitä, kuinka perussuomalaisten kannattajat äänestävät varsinaisena vaalipäivänä. Me tiedämme kyllä nyt tämän ennakkoäänijakauman, mutta meillä riittää kyllä hurjan paljon jännitettävää tässä loppuiltaan, koska on täysin mahdollista, että varsinaisen vaalipäivän jakauma poikkeaa tästä ennakkoäänijakaumasta erittäin merkittävästi, koska tässä on juuri tämä taktinen äänestäminen ja nämä viimeisimmät mittaukset. Voi olla, että esimerkiksi Väyrynen ja Haavisto molemmat keräävät selvästi suuremman osuuden varsinaisen vaalipäivän äänistä kuin ennakkoäänistä. Ja myöskin Lipponen samalla tavalla. Hän sanoi, että näyttää siltä, että toinen kierros on kaukana. Hänkin piti jo tavallaan tuossa tuon kiitospuheensa omille kannattajilleen. Näinkö voi sanoa, että hänkin 7,3 nyt ennakkoäänissä, niin näki jo sen? Ihan selvä asia on, että tällä hetkellä kakkostilasta kamppailevat Väyrynen ja Haavisto. No mennään Väyryseen ja Haavistoon. Kiinnostava asetelma, Risto. Hyvin lähekkäin ja ei varmasti nyt tässä vaiheessa voi sanoa, että kumpiko heistä. Ei tietenkään voi sanoa, niin kuin tuossa ehdokkaat itsekin totesivat, ja Väyrynen sanoi sen ensimmäisenä, että ei tässä voi olla mitenkään varma. Mutta kiinnittäisin huomiota tuohon Haaviston tulokseen. Se on erinomainen, kun Heidi Hautala, joka äsken oli tuossa täällä studiossa vieraana, niin hän oli kahdesti ehdolla edellisissä vaaleissa. Hän sai toisella kertaa 3,3, toisella 3,5% äänistä, että tässä Haavistahan on tekemässä nyt tavallaan historiaa, ja kun ottaa vielä nämä taustatekijät huomioon, niin tämä on huomattava hänen osaltaan tämä tulos. Mutta mä haluaisin vielä kiinnittää huomiota tuohon Paavo Lipposeen, kun siitäkin äsken puhuttiin, niin tässä vaiheessa kyllä minun mielestä jo uskaltaa sanoa, että tämä ennakkoäänten perusteella tehdään historiaa siinä mielessä, että sosiaalidemokraattien 30-vuotinen kausi presidentinlinnassa on ohi. Ja siihen palataan vielä sitten tämän illan aikana, kunhan tuloksia tulee. Sitten vielä viitataan tuohon ehdokkaisiin, jotka tuossa itse jo kommentoivat. Eva Biaudet sanoi vähän samaan tapaan kuin Lipponenkin, että ainakin gallupit tulee tässä voitettua. Ja hän oli sitä mieltä, että nähtyään tuon ennakkoäänien tuloksen, että ylöspäin menee RKPn osalta. RKPn ja kristillisdemokraattien kannattajakunta käy suhteessa pikkasen enemmän äänestämässä varsinaisena vaalipäivänä, että luultavasti sekä Essayahin että Biaudet'n tulos tuosta pikkasen paranee. Arhinmäellä luultavasti ollaan aika lähellä tuota osuutta. Pitää tietysti sitten muistaa, että jos tässä varsinaisen vaalipäivän tuloksissa näkyy voimakkaasti tämä keskittyminen niin kuin taistelun kakkossijasta, niin silloin itse asiassa kaikki muut ehdokkaat, myös Niinistö, kärsii siitä. Eli tuo logiikka nyt, jos ajatellaan sitä, miten me ennakoimme sitä, mitä tapahtuu Väyrysen ja Haaviston välillä, niin jos ajatellaan aiempia vaaleja, eduskuntavaaleja, mitä tapahtuu, kun on tämä keskustan kannattajatukijoukko ja sitten toisaalta nyt tämä Haaviston kannattajajoukko liikkeellä? Joo. Väyrysen osalta me varmaan voidaan aika luotettavasti sanoa, että tämä tulos käyttäytyy kuten keskustan eduskuntavaalikannatus ja keskustan aikaisempien presidenttivaaliehdokkaiden kannatus, koska suuruusluokka on ollut aika usein samaa luokkaa tässä prosenttiosuudessa, jolloin niin kuin lähetyksen alkupuolella totesin, niin keskustan, eli tässä tapauksessa Väyrysen kannatus voisi laskea sinne lopulliseen tuosta 1–4% jopa. Ja nyt varoittelen sitä, että Niinistö on tulossa Musiikkitaloon. 40,1. Oliko enemmän kuin odotitte? Ehkä jonkun verran enemmän, joo. Tässä oli näitä sekavia Gallup-tulkintoja niin paljon, että hiukan oli vaikea arvioida itsekin. No entäs tämän päivän äänet, miten ne menevät? Sitä minä en todellakaan osaa sanoa, mutta ehkä tuo kakkosia kilpailu tavallaan kiihtyy tässä lopussa ja sillä perusteella odottaisin, että ainakin minun prosenttini jonkun verran laskee. No, Tyydyttikö tuo ennakkoäänten tulos? Kyllä. Entäs Haavisto, kipoako hän vielä Väyrysen ohi? En pysty arvioimaan sitäkään, mutta varmasti tässä tulee jännittävä ilta ja minunkin kannaltani tietysti hyvin jännittävä, koska odottelen kovasti sitä, että kumpi sitten on toisella kierroksella. Kumpi olisi mieluisampi? Ei minulla ole mitään suosikkeja siinä suhteessa. No kuvailkaa nyt itseni lisäksi. Kuvailkaa nyt vähän tunnelmia. Tunnelmat on ihan mukavat. Tultiin tuossa pikkumatka, vähän otettiin happea ja
eikä karattu Storyville edes, Onko se vaikka tavallaan... ohi kuljettiin. Luuletteko kuitenkin, että toinen kierros tarvitaan, ettei näillä äänimäärillä nyt ensimmäisellä kierroksella ratkea? Joo, kyllä musta on ihan selvää, että me ollaan menossa toiselle kierrokselle. Kiitos. Sauli Niinistö, No niin, Niinistö siinä totesi, että ei karannut Storyvilleen, mutta levollisen oloinen mies nyt tässä vaiheessa ja hän nyt varmasti on menossa sinne toiselle kierrokselle. Palataan vielä tähän, tämä on nyt jännittävä tämä kakkos-kolmos tila tässä, että kumpi sieltä nousee. Siltähän se nyt näyttää, että se on Väyrysen ja Haaviston välinen kamppailu. Soini sanoi tuossa mainiosti, että jos hänen lukemansa nousee, niin Haaviston tilanne paranee ja sitten taas puolestaan Väyrysen heikkenee. No se varmasti pitää paikkansa, koska perussuomalaisten ja vihreiden kannattajakunta ei ole siellä ei kilpailla samoista äänistä niin sanotusti. Mutta perussuomalaiset ja keskusta kilpailevat aika paljon samoista äänistä. Eli tässä Soini ikään kuin myös ennusti sitä, että jos hän tulee keräämään ääniä, niin silloin Väyrynen tulee sitten menettämään niitä toisin sanoen. Kyllä. Kiinnittäisin huomiota myös siihen, että Soini viittasi tähän Haaviston myönteiseen julkisuuteen, kannatusmittausjulkisuuteen ja muuhun myönteiseen julkisuuteen tässä viimeisellä vaaliviikolla. Että kyllä mun käsitykseni on myös se, että Haavistolla on mahdollisuus kyllä tässä nousta vielä aika reippaastikin tuolla, jos on käynyt niin, että tämä taktinen äänestäminen on erityisesti hyödyttänyt Haavistoa. Mutta on nyt mahdollista, että se on hyödyttänyt myös Väyrystä. Ja sehän tässä nyt on jännittävää. No puhutaan tästä taktisesta äänestämisestä, jossa niin kuin ajatuksena on se, että ei itse asiassa äänestetä oman ehdokkaan puolesta, vaan äänestetään jotakin ehdokasta vastaan. Risto, tätä ajattelua voisi vähän valottaa. No, jos puhutaan nyt vaikka Haavisto-Väyrynen tästä. No tässä on selvästi näyttää siltä, että aivan näinä viime päivinä kun on ollut tiedossa, että nämä henkilöt kilpailevat tiukasti keskenään, että tätä taktista äänestämistä on tapahtunut. Mutta meillähän ei Suomessa ole oikein minun käsittääkseni selkeästi tutkittu sitä, että missä määrin ihmiset taktisesti äänestävät. Mutta me tiedetään vuoden 1994 presidentinvaaleista, että siellä oli erittäin voimakas tämän taktisen äänestämisen osuus ja silloin Elisabeth Rehn äänestettiin toiselle kierrokselle pienen puolueen edustajana. Hän sai noin 22% äänistä ja hakkasi Väyrysen. Ja tämä on ehkä selkein esimerkki taktisesta äänestämisestä. Ja tässähän tämän päivän tulokset, kun saadaan, niin me nähdään, että missä määrin mahdollisesti tätä on tapahtunut näissä vaaleissa. Tuloksiahan meillä ei vielä ole, mutta jollakin tavalla voimme kuitenkin ennakoida ja miettiä sitä, että ketkä ovat toimineet taktisesti, Sami. No, minkä puolueiden kannattajat mahdollisesti, jos tästä parivaljakosta on kysymys? Joo, tästä taktisesta äänestämisestä vielä pari kommenttia. Et sillä laajasti ottaen tarkoitetaan sitä, että ei äänestetä ensisijaista ehdokasta. Siinä ei välttämättä ole tästä vastaan äänestämisestä kyse, vaan äänestetään toissijaista tai kolmatta, jos nähdään, että se oma suosikki ei ole menossa kakkoskierrokselle. Ristolle vielä toteaisin, että tein kyllä oikeusministeriölle 94 vaaleista nimenomaan aika laajan kannatusmittaustutkimuksen, ja tätä on kyllä tutkittu Suomessa jonkin verran. Ja 94 presidentinvaalit olivat juuri ne vaalit, joissa kaikkein eniten tapahtui taktista äänestämistä. Elisabeth Rehn, joka täällä oli, niin hän nousi sieltä kakkossijalle juuri tästä syystä, että haluttiin vakava haastaja Ahtisaarelle, koska Rehnin ja Ahtisaaren nämä niin sanotut parivertailut olivat hyvin tasaisia ensimmäisellä kierroksella. Nyt taktisesti äänestävät juuri näiden ehdokkaiden kannattajat, jotka ovat jääneet sijoille 5-8 tässä näin. Ja osin sitten 4-8. Mutta mä korostan vielä sitä, että me emme todellakaan tiedä, minkälainen tämä varsinaisen vaalipäivän jakauma tulee olemaan. Se saattaa poiketa erittäin merkittävästi tästä ennakkoään jakaumasta. No, pidetään se mielessä, eli kaikilla näillä varoituksilla, niin tietysti näitä voi jo arvioida jollakin tavalla, mutta tosiaan, että sieltä on tulossa iso se varsinainen äänipotti. Risto, sinä Niin, mä haluaisin sanoa sen, että jos katsotaan noita ennakkoääniä, niitä jakautumaa, niin tästähän voi päätellä suoraan sen, että esimerkiksi Lipposen äänimäärä on niin pieni, että sosiaalidemokraatit ovat äänestäneet muita, mutta pystytäänkö me sanomaan, että mikä siinä on taktista äänestämistä, että siellä on luultavasti sellaista äänestämistä vaan, että ei ole haluttu äänestää Paavo Lipposta, on äänestetty jotakuta muuta ja tuosta nyt voi katsoa, että on todennäköistä, että osa sosiaalidemokraattien äänistä on mennyt
mennyt Haavistolle eikä niinkään Timo Soinille, kuten eduskuntavaaleissa tapahtui? No ei lähdetä siihen sitten, lähdetään sitten kun tulokset on valmiina. Tuossa molemmat naisehdokkaat vilahtivat kuvissa ja nythän ennakkoäänissä näkee, että he ovat tuolla 2-3% tiimoilla. Eli tällä kertaa tämmöinen naisehdokas ajattelu ei ole vetänyt. Ja nyt Essayah tuleekin siihen haastatteluun. Ari Essayah. Vajaa 3%, 2,5% noin ääniä. Olette toki voittamassa tuota naisten välistä kisaa, mutta tyydyttääkö tämä tulos? Kampanja on ollut äärimmäisen hyvä ja siitä on tullut jo pelkästään sitä positiivista palautetta ja erittäin, voisi sanoa, onnistunut siinä mielessä. Ja jos se on 2,6 ja pysyy siinä tai hivenen nouseekin, niin se on joka tapauksessa kaikkien aikojen toiseksi paras kristillisdemokraattien presidentinvaalien tulos. Ainoastaan vuonna 1978 Raino Westerholm tässä Kekkosen tällaisessa, voisiko sanoa, protestivaalissa sitten sai sen huikea 8,8%, mutta siinä mielessä se olisi sitten kaikkien aikojen KD:n kakkostulos. Olette Eeva Biaudet'n kanssa jaatte nyt tätä viimeisiä sijoja. Eikö naiseus ei nyt näissä presidentinvaaleissa purrut naispresidentin 2 kauden jälkeen? Varmaankaan sukupuoli ei sillä tavalla ollut mikään erityinen teema näissä vaaleissa, mutta kyllä uskon, että on paljon niitä naisia, jotka ovat valinneet sitten, jos on ollut valittavana miehen ja naisen välillä, niin kuitenkin sitten naisen. Että kyllä ainakin paljon sai sitä palautetta, että on upeaa, että on kuitenkin naisia näissä vaaleissa ehdolla ja on mahdollisuus äänestää myös naista. Kannattaako kuitenkin lähteä presidentinvaaliin 2,5%, 2,6% kannatuksella? Ehdottomasti. Siis tämä kampanja on saanut niin paljon positiivista palautetta ja kannustusta ja tietyllä tavalla tuonut myös sellaisia uusia äänestäjiä ja myöskin uusia kannattajia kristillisdemokraateille, että tämä on varmasti ollut kyllä kannattava. Mutta naiset näyttävät saavan aika vähän ääniä. Eeva Biaudet ja te olette hänen pitäjinä. Joo, naiseus ei ole kyllä sillä tavalla erityisesti noussut näissä vaaleissa teemaksi, että sen tähden ihmiset olisi äänestänyt, mutta... Kiitos. Seuraavaksi meillä onkin Paavo Arhinmäki tulossa täältä, Vasemmistoliiton presidenttiehdokas. Niin, Paavo Arhinmäki, tervetuloa. 5,7% ennakkoäänissä. Se on enemmän kuin mitä gallupit lupasivat. Oletteko tyytyväinen? No gallupithan lupas vähän erilaisia lukuja riippuen gallupeista, mutta koko kampanja on ollut nousujohteinen ja mä oon erittäin tyytyväinen kampanjaan ja tunnelmaan. Mutta te olette Lipposen takana, yllätys. No katsotaan nyt, että miten noi päivän äänet. Että tässä on tosi jännää, kun katsoo, että tulee tosi tiukka kilpailu siitä toisesta paikasta ja myös se, että miten ne on lähtenyt tänään ne äänet menemään. Siis uskotteko, että oma äänisaalinne vielä nousee tästä? No se on täysin mahdollista, että se riippuu ihan minkä tyyppisellä fiiliksellä ihmistä on lähtenyt äänestämään. Olitte varsin vastahakoinen silloin lähtemään ehdokkaaksi. Nyt kun kampanjat on käyty ja äänet on annettu, kannattiko? Ehdottomasti kannattaa. Tämä oli erittäin hyvä kampanja. Mä oon todella tyytyväinen siihen, että jos ajatellaan, että siitä on 2 kuukautta, kun mut asetettiin ehdokkaaksi ja käytännössä 3 viikkoa tehtiin kampanjaa, miten mieletön määrä eri-ikäisiä uusia ihmisiä tehnyt kampanjaa ympäri Suomea. Mikä ero muuten eduskuntavaali- ja presidentinvaalikampanjassa noin kampanjoinnin kannalta? No eduskuntavaaleissa on 1 vaalipiiri, presidentinvaaleissa koko maa, mutta tietysti puheenjohtajana on kiertänyt, mutta nyt on ollut ihan vielä toisenlainen, että ihan valtavasti ihmisiä tilaisuuksissa. Mutta Haavisto näyttää ottavan punavihreät äänet nyt. Mikä teidän veikkauksenne on? Meneekö hän ohi Väyrysen? No tiukalla se menee, etteikö yleensä keskustalaiset saa ennakkoäänissä aina hyvän kaulan ja sitten muut kirii kiinni, että siitä tulee hyvin tiukka ja kiinnostava kilpailu, mutta ehkä nyt kun katsoo tuota tulosta, niin Haavisto on laajasti kerännyt erilaisia ääniä ja ehkä hän nyt ei ihan punavihreä ehdokas sentään ollut. Olette ainakin hyvällä tuulella, oliko tämä nyt helpotus kuitenkin? No mä oon hyvällä tuulella sen takia, kun on ollut hyvä kampanja ja tänään on ollut mukava päivä, kun 3 viikkoa ilman yhtään vapaapäivää tehnyt, niin tähän asti on saanut levätä. Mutta näissä tuloksissa on se ikävä piirre, että vasemmiston kokonaiskannatus on aika alhainen, ihan melkein historiallisen alhainen. Että mitä siihen sanotte? No nämä vaalit on kuitenkin henkilövaalit ja näissä haetaan vähän ehdokkaita toisella tavalla kuin puoluevaaleissa. Et esimerkiksi mä oon hyvin tyytyväinen siihen, että viimeisin puoluegalluppi, joka tehtiin, niin siinähän vasemmistoliitto oli kasvanut yli virhemarginaalin verran 1,5 prosenttiyksikköä. Että nämä on kuitenkin eri vaalit, puoluevaalit ja presidentinvaalit. Kiitos ja me menemme tulostudioon nyt. Näin ja katsotaan viimeisen puolen tunnin ajalta Twitteristä, minkälaisia vaalitunnelmia on ollut. Sari Auromo uskaltaa ennustaa, että Haavisto menee Väyrysen ohi. Jännittävää. No niin se on.
Harry Falk, demareilla on siis puoluesihteerin paikka auki keväällä, oli odotettavissa. Melko provokatiivinen kommentti. Jyrki Ollinen, kuulin monelta eri äänestyspaikalta, että siellä oli ruuhkia. Mistä tämä kertoo? Se on mielenkiintoista myös. Ja Pauliina Mäkelä kertoo, että on ensimmäistä kertaa julkisesti nyt sosiaalisessa mediassa kertonut, ketä äänestää. Ja viimeisenä tasavallan presidentti Tarja Halonen. Ehdokkaat, ääntenlaskenta alkaa kohta. Tuttu tunne, mutta vähän toisenlainen kuin ennen. Tsemppiä ja hyvää mieltä kaikille iltaan. Näin siis tasavallan presidentti Tarja Halonen noin 15 minuuttia sitten Mäntyniemestä. Näin sitten Riikka. No niin, suhtaudumme tietysti kaikella vakavalla siihen, että tämä oli varmasti Tarja Halonen. Ettei se vaan ollut joku sosiaalisen median nimimerkki, mutta hienoa, että jos se oli, niin tasavallan presidenttikin osallistuu tähän keskusteluun. Hienoa. Mutta puhutaan vähän näistä ehdokkaista. Tuossa äsken Essayah ja Paavo Arhinmäki pohtivat. Essayah oli hyvin ilahtunut oikeastaan tästä omasta tuloksestaan vielä tässä vaiheessa. Paavo Arhinmäki piti mahdollisena, että hänen äänimääränsä vielä nousee. Mitäs sanot, Sami? Kyllä se mahdollista on, ja kyllähän Arhinmäki nyt on jo tehnyt, jos katsotaan vasemmistoliiton presidenttiehdokkaiden kannatushistoriaa tässä kaksivaiheessa suorassa presidenttivaalissa, niin tuo ennakkoäänitulos on oikein hyvä. Että Claes Andersson jäi 4 alle muistaakseni, joka oli tässä aikaisemmin paikalla. Mitä tulee sitten näihin molempiin naisehdokkaisiin, niin kyllä siellä liikutaan jo kuitenkin kohtuullisen lähellä puolueiden eduskuntavaalikannatusta. Ja todellakin sekä kristillisten että RKP:n kannatus yleensä nousee vielä varsinaisen vaalipäivän aikana. Mutta että nyt, niin kuin sanottu, niin tämä on aika poikkeuksellinen tilanne tämä viimeinen vaaliviikko ja voi olla esimerkiksi, että jos palaan tähän 2- ja 3-tilaan tällä hetkellä, niin voi hyvin olla, että sekä Väyrynen että Haavisto nostavat tässä vielä kannatustaan, mutta voi olla, että Haavisto nostaa paljon enemmän. Se on täysin mahdollista. Joo, ja nyt tietysti kun katsotaan niin tuossahan on luonnollista se, että tuo Väyrysen äänimäärä nyt tässä vaiheessa on korkea. Kyllä juuri näin, koska nyt ei ole vielä siirrytty ennusteeseen. Nyt tässä nuo luvut elävät sen mukaan, kun ääniä saadaan laskettua. Ja tässä vaiheessa nimenomaan keskustan näillä alueilla ääniä lasketaan kaikkein nopeimmin. Ja tuo ero kasvaa tässä, mutta paljon riittää jännitettävää loppuiltaan. Tämä Arhinmäki-Lipponen asetelma on mielenkiintoinen. Nythän siinä on se on vajaa 2 prosenttiyksikköä tuo ero. Eli siinä on tämmöinen, jos Arhinmäki jostain syystä nousisi Lipposen ohi, Risto, silläkin olisi merkityksensä tässä poliittisessa asetelmassa. No, kun Lipposen vaalitulos on, ehkä uskaltaa sanoa näin, niin todennäköisesti huono, ellei peräti katastrofaalinen, niin sehän lisää tämän katastrofin merkitystä, jos vielä pienen puolueen edustaja ajaa hänen ohikseen, mutta tätä nyt on turha tässä vaiheessa iltaa niin kuin sen enempää spekuloida. Aivan. Ja samoin sitten, jos vielä katsomme sitä, Arhinmäki oli tuossa äänessä, joka toivoisi kannatuksessa nousun. Haavistohan on yksi myös, johon Arhinmäen kannatuksella on vaikutusta. Todennäköisesti näin on, ja jos Arhinmäki nousee, niin sitten se voi olla, että se nousu rokottaa sitten Haavistoa, mutta itse olettaisin näin, että Haavistolla on omat kannattajansa ja Arhinmäellä on omat kannattajansa, että toisella kierroksella, jos sitten vaikka Haavisto siellä sattuisi olemaan, niin siellä ehkä siirtymät olisi selkeämpiä. Aivan, mutta nythän meidän silmämme ovat tuossa kaksikossa, joka on tuossa Niinistön takana, mutta nyt ilmeisesti Matti on aika herättää vähän jännitystä eteen. Niin, kohta on uutisten aika, mutta uutisissakin tietenkin seurataan koko ajan tuloksen kehittymistä ja kerrataan nyt vielä se, että juuri nyt tulosjärjestelmään kertyy kovaa vauhtia, valmiita äänestysalueita, valmiita tuloksia, mutta ne tulevat Pohjois-Suomesta pieneltä äänestysalueelta maaseudulta, eli todellakin tässä on nyt kotianalyytikoille paljon purtavaa. Uutisten aikaan kuulemme presidenttiehdokkaiden kunnollisen pidemmän haastattelun ja otamme sitten tuon Ylen vaaliennusteen käyttöön, kun vaalipäivän ääniä on ehtinyt kertua tarpeeksi myös etelän suurista kaupungeista. Eli silloin yritämme sitten oikaista tätä tuloksen laskennan harhaa. Mutta nyt uutisiin. TV-uutisista hyvää iltaa. Kokoomuksen Sauli Niinistö johtaa selvästi presidentinvaalien ensimmäistä kierrosta. Väyrynen ja Haavisto taistelevat kakkostilasta.
Presidentin vaaleissa äänestettiin vilkkaasti ja äänestysprosentin odotetaan nousevan korkeaksi. Tämän päivän ääniä lasketaan parhaillaan. Ylen tulosennuste julkaistaan heti uutisten jälkeen. Tanja Poutiainen sijoittui toiseksi pujottelun maailmancupissa. Kokoomuksen Sauli Niinistö johtaa presidentinvaalien ääntenlaskentaa ylivoimaisesti. Kun äänistä on laskettu reilut 50%, Niinistön ääniosuus on 38,7%. Toisena on keskustan Paavo Väyrynen, hänen ääniosuutensa tällä hetkellä on 19%. Kolmantena on vihreiden Pekka Haavisto. Haaviston ääniosuus on nyt 14,5%. Ja koko tämän uutislähetyksen ajan voitte seurata ääntenlaskennan etenemistä ruudun alareunasta. Seurasimme vaalipäivän tunnelmia äänestyspaikoilla eri puolilla maata. Tasavallan presidenttiä äänestettiin tänään 4. kerran suoralla kansanvaalilla. Vaikka lähes 1/3 äänioikeutetuista oli antanut äänensä ennakkoon, moni vannoo yhä vaalipäivänä äänestämisen nimeen, niin myös Rovaniemellä. Se on muodostunut perinteeksi, että joka kerta se on eduskuntavaalit tai presidentinvaalit, niin aina se on ollut tämä vaalipäivä. No, tämä on meillä vähän niin kuin perinne. Joo, ja nythän se on se vaali ja nyt se täytyy äänestää. Löytyykö ehdokas helposti? Kyllä se löytyy. Ei tarvinnut hirveästi telkkaria katsella ja lehtiä lukia. Varsinais-Suomessa Paimiossa vaalipaikalla riitti aamupäivällä väkeä ruuhkaksi asti. Ja jos vertaa esimerkiksi edellisiin eduskuntavaaleihin, niin nyt meillä on ollut jonoa, mitä meillä ei juurikaan ennen ollut. Nyt ihmiset on oikein aktiivisesti mukana äänestämässä. Kyllä siinä sai miettiä ihan tosissaan, että mikä nyt olisi omalle kohdalle sopiva. Mutta kyllä se sitten vaan kynä osasi numero vetää, kun sinne koppiin meni. Et ei siinä kauan. Missä vaiheessa teit päätöksen? Kopissa. Luuletko, että tässä tulee tämmöistä taktikointia? Sitä on vähän povattu. No kyllä aivan varmasti on taktikointia ja varmaan monella sitä, että äänestää jotain nyt ekalla kierroksella ja sitten ehkä miettii toisen kierroksen sitten taas täysin eri tavalla. Et siinä on varmaan taktikointia. Äänestäjät lähtivät innokkaasti vaaliurnille myös Laihialla Etelä-Pohjanmaalla. Äänestäminen tuntui kiinnostavan erityisesti nuoria. Ei ollut ihan selvillä puolue eikä ehdokas, mutta nyt sitten tänään varmistui sekin, tai 2 vaihtoehtoa mulla oli ja niistä mä sitten tuolla kopissa päätin vasta viime hetkellä. Helsingissä tiedettiin iltapäivällä tarkasti, millainen presidentin pitäisi olla. Mediassa semmoinen helposti lähestyttävä mun mielestä, että jos on semmoinen hirveä kylmä, niin se on hirveän vaikea mun mielestä sitten. Kykenevä hoitamaan ulkopoliittisia tehtäviä. Se oli se pääasia, mikä vaikutti valintaan. Joo, tietysti, koska se on hänen tehtävänsä. Äänestys jatkui monilla paikkakunnilla vilkkaana iltaan asti. Tässä jonotetaan äänestämään Helsingin Kalliossa. Jännitys jatkuu vielä 1,5 tuntia. Vaalituloksen pitäisi olla selvillä noin kello 22. Kiitos. Ja mennäänpä sitten hetkeksi tulostudioon. Mitä uutta kerrottavaa teillä on? No ääniä kertyy koko ajan laskentajärjestelmään, mutta ne tulevat koko ajan tuolta maaseudulta pieniltä äänestysalueilta. Eli äänistä on nyt arviolta laskettu noin puolet, mutta ne ovat siis edelleen pääosin noita ennakkoääniä. Sauli Niinistö kärjessä 38,2%. Selkeä ykkönen, mutta toiselle kierrokselle mennään. Keskustan Paavo Väyrynen tällä hetkellä kakkosena 19,3% ja vihreiden Pekka Haavisto 14,6% kolmantena. Sitten hieman rakoa perussuomalaisten Timo Soini 9,6% ja sosiaalidemokraattien Paavo Lipponen 7,2%. Paavo Arhimäki, vasemmistoliiton ehdokas 5,6%, RKP:n Eva Biaudet 2,9% ja kristillisdemokraattien Sari Essayah 2,6%. No niin, Sami ja Risto, tällainen tulos. Tiedetään, että kakkoskierrokselle mennään ja tiedetään Niinistö on siellä, mutta sitten kuka hänet haastaa? Siinä on sitten aivan peräjälkeen Väyrynen ja Haavisto. Kilpailu on todella tiukkaa. Nyt eletään laskennassa sitä vaihetta, että Väyrynen ottaa eroa Haavistoon. Se on aivan normaalia. Tässä vaiheessa keskustankin kannatus laskennassa kasvaa.
tämä lähtötilanne ennakkoäänestysjakauman jälkeen ja ero oli 2,8 prosenttiyksikköä Väyrysen eduksi. Ja se on täysin saavutettavissa nyt kun varsinaisen vaalipäivän äänet tulevat mukaan. Tulee äärimmäisen jännittävä tilanne ja nyt kiinnostuneena odotamme Ylen ennustetta, koska se sitten korjaa tätä tilannetta ja sen pitäisi olla sitten lähellä sitä lopputulosta jo. Jännitämmekö jotakin kirjaa sieltä takaa? Tuossa kyllä Lipponen ja Soini jo tavallaan löivät hanskat tiskiin ja sanoivat, että se oli tässä. Ei missään nimessä enää sieltä Soini tai Lipponen voi nousta. Pikemminkin tässä luultavasti tulee käymään niin, että kannatus keskittyy tässä varsinaisen vaalipäivän jakaumassa Väyryselle ja Haavistolle. Jopa Niinistökin voi vähän pudota. Tämä on mielenkiintoinen pari, josta jo itse asiassa mielipidemittaustenkin takia on puhuttu. Väyrynen ja Haavisto. Mikä siinä nyt painaa, Risto? Kumpi sieltä nousee ja kirii? Me emme sitä tiedä, mutta... Ei me sitä tiedetä, mutta se nähdään illan aikana. Mutta tuo Väyrysen lukemahan on sillä tavalla mielenkiintoinen, että siinä nyt liikutaan sillä keskustan sellaisessa kannatusluvussa, jossa puolue oli jokin aika sitten. Viime eduskuntavaaleissahan keskusta jäi tuonne 16% paikkeille. Ja nyt näyttää siltä, että Väyrynen on pystynyt sitten vetämään tuolta perussuomalaisia menneitä keskustalaisia takaisin. Että tämä on puolueelle, kävi niin tai näin sitten tässä että pääsi Väyrynen toiselle kierrokselle tai ei, niin tämä on siinä mielessä keskustalle tietysti itsetuntoa kohottava tulos. Mutta jännitetään. Tuo 3 kärki on selvä, mutta yksi merkki tässä myöskin on mielenkiintoista näissä ennakkoäänissä on se, että ihmiset ovat jollakin tavalla palanneet tuohon puoluekannatukseen. Kyllä se pitää paikkansa, että jos verrataan näihin kannatusmittauksiin, niin jonkin verran on tapahtunut sitä, että äänestyskopissa on sitten ryhdyttykin äänestämään kuitenkin puoluekannan mukaisesti pikkasen enemmän kuin ennakoitiin. Mutta mun oma käsitys on se, että mitä tulee näihin varsinaisen vaalipäivän ääniin, niin siellä taas sitten enemmän tulee suhteellista merkitystä tällä taktisella äänestämisellä. Eli taktisella äänestämisellä sillä, että tämä on henkilövaali enemmän kuin puoluevaali. Hyvä. Jännittävä ilta edessä, hienoa. Ja me muistamme siitä, että tuo Ylen ennuste on siis tulossa ja sehän aina vakauttaa tämän tilanteen, mutta pidetään nyt jännitystä yllä täältä tulostudiosta takaisin sinne uutistudioon. Sitten kuullaan, ketkä olivat päivän menestyjät urheilussa. Tanja Poutiainen laski toiseksi alapiirdon maailmancupin pujottelussa Sloveniassa. Poutiainen oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 3. ja hän onnistuu myös hyvin toisessa laskussaan. Eroa kilpailun voittajaan Itävallan Mihaela Kirchgasseriin jää lopulta runsaat puoli sekuntia. Miesten pujottelussa Italian Christian De Ville otti ensimmäisen voittonsa pujottelun maailmancupissa. Mario Mat oli toinen ja maailmancupin kokonaiskilpailua johtava Ivica Kostelits 3. 3 suomalaisnaista ylsi 10 parhaan joukkoon maastohiidon maailmancupin perinteisen hiihtotavan kilpailussa Virossa. Naisten 10 voittoon hiihti Puolan Justina Kowalczyk ennen Norjan Marit Björkeniä ja Terese Juhaugia. Aino-Kaisa Saarinen oli parhaana suomalaisena 6. ja Krista Lähteenmäki 7. 10 joukkoon mahtui myös 9. tullut Kerttu Niskanen. Miesten kisan ylivoimaiseen voittoon hiihti Sveitsin Dario Colon ja reilun minuutin kärjelle hävinnyt Sami Jauhojärvi oli 10. Kaisa Mäkäräinen oli 11. ampumahiidon maailmancupin yhteislähtökilpailussa Anterselvassa. Mäkäräinen ampui 12,5 kilometrin kilpailussa 5 sakkoa. Hän hävisi kisan voittajalle Valko-Venäjän Darja Domrachevalle runsaat 1,5 minuuttia. Slovakian Anastasia Kuzmina oli toinen, 3. oli maailmancupin kokonaiskilpailua johtava Saksan Magdalena Neuner. Miesten viestin voitti Ranska 12 sekunnin erolla Saksaan, Itävalta oli 3. Suomen alle 16-vuotiaiden jääkiekkomaajoukkue on voittanut nuorten olympiakultaa Innsbruckissa. Venäjä johti loppuottelua, kunnes Valtteri Hopponen tasoittaa pelin 1-1 vain minuutti ennen päätössummeria. Voitto ratkaistiin lopulta rangaistuslaukauksilla.
Suomen sankareiksi nousivat Sami Kapasen poika Kasperi Kapanen, Manu Honkonen ja 2 rankkaria torjunut Kaapo Kähkönen. Laajempi katsaus päivän urheiluantiin on luvassa Kakkosella kello 21.50. Siihen asti näkemiin. Katsotaan vielä lyhyesti säätietoja. Huomenna etelässä sataa ajoittain lunta, lumisade voi illalla olla sakeakin. Iltapäivällä lumisateita leviää myös itään, muualla enimmäkseen poutaa. Pakkasta on 2–10, Lapissa 10–18 astetta. Ajokeli on huono maan etelä- ja itäosa sekä Itä-Lapissa. Ja nyt Uutistudio siirtää puheenvuoron jälleen vaalistudioon. Mielenkiintoista vaali-iltaa kaikille. Näkemiin.